maaliin. Nyt lähtövuorossa on Vuotilan Kolli ja Jätki ohjaamaan Katja Koivisto ja seuraan Agility Turku. Valmistautuu 137 Raisi ja Pentti, 138 Lilli ja Paula ja 139 Luka ja Julia. Ja kyllä myös tällä kertaa Julian yksi aika mentiin vääräksi. Jokilääkiä lähtövuorossa on Toiveri Voisa, ohjaajan Pentti Sanainen vailla seuraava Taavas. Valmistautuu 138 Lilli ja Paula, 139 Luka ja Julia ja 140 Vini ja Juha.